Narto Laitinen, Ford Mustang vasenrata ja oikea rata Jori Eevala edossa Sarkter. Toni Nyholm, Chevrolet Nova ja oikea rata Toni Nurminen, Dodge Dart. Parissa vasarata Ari Piironen, Servalet Corvette ja oikealla radalla Markku Matikainen, Servalet Impala. Ja Corvetella aika, joka on katsottu. Ja metelistä päätellen sitten meillä on taas täällä Blacklistien jonossa. Elikkä vasen rata Fini Paukkuri Dodge Dartilla ja Jarmo Lappalainen Pontiac Angry Bird Firebirdillä. Ja katsotaanpas nyt sitten kuinka tässä käy. Paukkuri 10.05, Jarmo Lappalainen 9.77. Ja sitten vasarata Pekka Palmireen Servoletilla ja oikealle radalle Teemu Vähämäki. Se on muuten sitten hei VV Volkswagen Corrado. Ja vasemmalle radalle 2081 ja oikealle radalle 1435. Ja katsotaanpa nyt sitten seuraavassa parissa Bemaria kunnolla toiminnan, se selkeästikin nyt laulaa vähän paremmin kuin aikaisemmilla kerroilla. Sitten Rantakarilla 10.34, Lindqvistille 11.62. Muutama 10 lähtöä vielä tuolla Bemarille, niin saadaan varmaan kulkemaan se jo ihan nätisti. Ja seuraava pari sitten Jukka Heikkinen BMW M135 vasenrata, Jouni Heinänen Dodge Charger ja oikea rata. Ja sitten seuraava pari, sama
Smil, Niso Skyline, Vasarata, Junnu Siemen, Plymouth Sport, Satellite ja oikea rata. Ja sitten vasenrata Juhalle Pisto-Aperilla ja oikealla radalla Jani Aakola Teslalla. Ja Teslalle 11.76 ja Aperille 15.49. Ja sitten Matti Pajari, vasenrata Mazda Speed 6 ja oikealla radalla Sami Mäkinen Nissan 300 ZX. Ja vasenrata radalla 13.36 ja oikealla radalla 13.28. Ja seuraava pari Marko Veijer, Veräjäys, Dodge D100 Stepside. Ja oikealla radalla Jarmo Korhonen. Ja sitten seuraava pari vasenrata Henri Nieminen BMW E30 ja oikealle radalle Pauli Kulmala Volkswagen Mac 1.6. Ja Bemarille aika 13.33.97. Markus Mäki Mersulla vasenrata ja Niko Ojalan Volvo 745 ja oikea rata. Aikaisemmin päivällä saadaan, kun Mersussa on sen verran hieno. Mersulle aika, joka on 11.50, Vallalle aika 11.71. Ja sitten vasenrata Marko Kosenius, DS455 ja oikealla radalla Aki Hairokin, Tervalle 2.0, Malli Kasseri, eli Brutal Bastard. Ja niin kuin tuossa aikaisemmin oli puhetta, aikaa vaihtaa kun suoraan tänne ensimmäinen maalaisuuden ajamaan. Ja Akille 2.42, Marko Kosenius 2.86. Ja seuraava pari, Veisa Parviainen, vasenrata Servolet Camaro ja oikea rata Niklas Katajavuori, Ford Escort MK2 ja vuosimalli 78. Camarolle tehdä tiukkaa. 9.53, Camarolle 2017. Jos en ihan väärin muista, niin nuo Escortit toimitettiin silloin vuonna 78 1.3 kentin koneella, jos en ihan väärin muista. Ei ne silloin noin ripeitä ollut, mutta nyt on.
Ja sitten siirrytään prätkäpuolelle. Vasenrata Iivo Siekkinen Kawasakilla. Ja oikeudelta Antti Kaikkonen ja Suzuki Hayabusa. Vasenrata 10.88, oikeudelta 10.92. Ja sitten vasenrata Tuomas Räsänen Suzuki Hayabusa ja Jussi Sarkkinen oikealla radalla ja Suzuki Hayabusa. Ja sitten laidalla oikealla radalla 9.14, vasemmalla radalla 9.88. Ja seuraava pari, Matteus Malmström, vasen rata Suzuki Peking ja oikea rata Lasse Huotari ja Tukka. Vasemmalle radalle 10.10, oikealle radalle 11.5, 5, 5, 6. Ja sitten vasen rata Tero Wikström, Suzuki Hayabusa. Ja oikea rata Taneli Liljevla, Suzuki Peking. Oikeudelta 89.2, vasenrata 9.29. Ja sitten vasenrata Marit Kiiskilä, oikeudelta Antro Björklund. Kiiskilälle aika, joka on 11.09 ja Björklundille aika, joka on 11.12. Ja sitten vasen rata Mika Horto, Hayabusa ja oikea rata Joona Sikonen ja Hayabusa. Vasemmalle radalle 9.03, oikealle radalle 9.8666. Ja seuraava pari, vasen rata Timo Kyrrö, Suzuki Peking. Ja oikea rata Jorma Kohonen, Kawasaki 1400. Ja vasemmalle radalle Purolle 9.83 ja Kohoselle 11.2, vasenrata Pekka Lehti ja BMW 1000RR ja oikean radan kuljettajille. Ja sitten vasen rata Pekka Viimatainen Suzuki Hayabusa ja oikea rata Sami Ikäheimonen Suzuki GSX.
Pori Vasaralta Pekka Puustinen Yamaha XJR:llä. Ja Tero Toivonen oikealla radalla Kawasaki ZX12R:llä. Yksi oikealle radalle 11.27. Ja seuraava pari, Jukka Kasurinen, aserata. Ja Ari Klementtinen oikea rata ja molemmilla alla on Suzuki Hayabusa. Klementtinen 9.2442. Ja sitten hän siirrytään autoihin. Ja siellä on selkeästikin nyt sitten niin, että Salmisen Harra oikea rata Servolet Nova. Ja Sallisen Polli sitten Servolet Camaro ja vasen rata. Oikealle radalle 11.54, vasemmalle 12.47. Ja sehän tarkoittaa sitten sitä, että se on Mika Pantsev Blumont pötköllä tuossa vasemmalla oikealla radalla ja Antti Saharinen Nissanilla tuolla vasemmanpuoleisella radalla. Nissania nyt on tänään säädetty siihen malliin, se rupeaa jo pikkuhiljaa kulkemaankin, mutta mitähän se toi Patsyvi Mika on tuohon Plymouthiin syöttänyt, kun 12.3222 oli aika. On muistaakseni mennyt kyllä parempiakin aikoja 11 puolelle, mutta täytyy tarkistaa sen Mikalta. Mutta sitten Maserata Janne Valkama Nissan 350Z. Ja oikealle radalle Tuomo Rikkonen Dodge Challenger. Ja Nissanille 16.78. Ja sitten vasenrata Jani Virtanen, Pontiac Firebird ja oikealle radalle Ohke. Joo, Farkulle 10.77, Firebirdille 11.12. Ja sitten seuraava pari, vasenrata Ruslan Gletsov Toyota Supralla ja Niko Oksanen Subaru Impreza oikea rata. Supra
Supralle 13.80. Ja sitten vasenraita Lasse Pirttikoski, Pontiac Transam ja oikealle radalle Petri Vuorna, Dodge Dart Swinger. Ja vasemmalla radalla 14.54. Ja seuraava pari sitten vasemmalla Pertti Karttunen, Blue Mount Valiant. Ja oikealla radalla Rami Rauter, Pontiac Le Mans. Vasenrata 11.53, oikeudata 11.84 ja seuraava pari sitten Sami Lindström, Mitsubishi Evo, vasenrata ja Petri Seppälä, Ford Mustang ja oikea rata. Vasenratalle on Laurille Korve, Servulle Korvette ja oikealle radalle Roope Eerola, Volkswagen Cupra. Ja Laurille 10.57 ja Cupra Volkswagenille 13.3397. Ja sitten vasenraita Tomi Nurminen, Dodge Dart ja oikealle radalle Jukka Vuorijoki, Transam. Ja Dartille 10.84 ja Pontiac Transamille 13.52. Ja sitten seuraava pari, Marko Heikkinen, Lamborghini Huracan. Vasemmalle radalle ja oikealle radalle Arto Leinonen, BMW 335D. Noita Lamborghini Huracanejahan meillä oli silloin kuukausi takaperin Malmillakin kaksin kappaleen. Mielestäni niiden pitäisi olla nopeampia, mitä ne nyt täälläkin on ajelleet, 11-12 sekuntia, mutta se on minun henkilökohtainen mielipiteeni. Ja Lamborghinille 11.78, Bemarille 12.00.04. Ja sitten vasen rata Harri Jäkälä Toyota Celicalla. Ja Esa Korhonen oikealle radalle Chevrolet Malibu Classic. Korvetelle ja Mustangille käy. Ja saa 81. Ja sitten vasenrata Sami Smil, Nissan Skyline. Ja oikealle radalle Jari Koivisto, Dodge Coronet 500.
oikealle radalle 11.83 ja vasemmalle radalle 12.21. Ja sitten seuraava pari. Vasenrata Jari Jaakkola Teslalla ja oikealle radalle Visa Valkeajärvi Pontiac Tempest. Ja sitten Teslalle 11.38, Pontiacille 13.68. Ja sitten vasenrata Pekka Palmgren Servoletilla ja oikealta Markku Marttikainen Servolet Impalalla oikealle radalle. Servolet Impalalla 25.0. Servolet Korventajalle Pekka Palmgrenille vasemmalle radalle 12.56. Vasen rata Sami Mäkinen Nissan 300 ZX ja oikealle radalle Teemu Vähämäki Volkswagen Corrado. Ja vasenrata 13.87, oikealle radalle 14.17. Ja sitten vasenrata Pauli Kulmala Volkswagen Mäki 1.6 ja oikea rata Jouni Heinänen Dodge Charger. Seuraava pari vasenrata Teemu Kortelainen Nissan GTR ja oikealle radalle. Kari Jekku Hermonen, Blue Mount Valiant. Subaru Oksaselle 12.13. Ja
ja sitten vasenrata Tomi Tamminen Mercedes-Benz E55 AMG. Ja oikealle radalle Jukka Heikkinen BMW M135i. Vuonna 2029 oikealla radalla 11.90. Ja sitten vasen rata Matti Pajarin Mazda Speed 6. Ja oikealla radalla Henri Nieminen BMW E30. Seuraava pari, vasenrata Ruslan Kletsov, Paulo Supra, oikeerata Marko Kosenius, Buick DS455. Vasenrata 14.24, oikeerata 12.79. Seuraava pari, vasen rata, vasen parvien ja servetet kamera. Ja oikealle radalle sitten Jarno Lappalainen, Angry Bird, Pontiacilla. Oikealle radalle Angry Birdille 98.08. Ja seuraava pari, vasenrata Petri Vuoma, Dodge Dart Swinger. Ja oikealle radalle Olli Sallinen, Chevrolet Camaro. Sitten 85 oikealle radalle 13.34. Ja seuraava pari vasenrata Petri Karttunen, Blumen Valiant. Ja oikealle radalle Hara Salminen, Chevrolet Nova. Ja sitten seuraava pari vasenrata Heikki Vaittinen BMW 520 ja oikealle radalle Tuomo Rikkonen Dodge Challenger. Ja oikealle radalle 11.6739. Ja saadaan tuo Pemarin aika, kun Pemari... No niin, sinne se tulikin 17.8.22. Ja sitten siirrytään moottoripyöriin. Vasenrata Ivo Siekkinen, Kawasaki ZR 1100.
Ja oikealla radalla sitten Antti Kakkoa Suzuki Hayabusa. Tasarata 11.15, oikeudelta 10.50. Ja sitten Marjut Kiiskillä vasarata. Ja Lasse Huotari Ducatilla oikea rata. Sitten seuraava pari vasenrata, Tero Wikström, Suzuki Hayabusa ja Tony Liljeplan, Suzuki Beijing. Vasemmalle radalle 9.20 ja oikealle radalle 8.78. Ja sitten seuraava pari vasenrata, Simon Blomberg. Suzuki GSXR Tonni 100 ja oikealle radalle Jarmo Saastuvainen Suzuki Beijing Turbo. Ja seuraava pari sitten vasen rata Timo Pyrrö Suzuki Beijing ja oikealle radalle Pasi Ikonen Suzuki Hayabusalla. Se on muuten sitten 1300 toi kuutiotilavuus tuossa pärätkässä. Ja sitten vasenrata 9.67, oikeudelta 10.10. Seuraava pari, vasenrata Pekka Kuusminen Yamaha XJR:llä ja oikealle radalle Tuomas Reisinen Suzuki Hayabusalla. Ja niin kuin sanoin tuossa aikaisemminkin, tuo Kuusminen Yamaha XJR, niin tuossa pyörän oikealla puolella näkyy tuo Aturba, eli se on kyllä ihan miehekäs. Kutsun sitä kahvinkeittimen kokoiseksi turboksi. Ja sitten mennään. Seuraava pari, Jukka Kasurinen, vasenrata Suzuki Hayabusa ja oikealle radalle Toni Nyholm, Suzuki Hayabusa. Vasenrata 1.004 ja oikealle radalle 9.47. Ja sitten seuraava pari vasenrata Matteus Malmström Suzuki Beijing ja oikealle radalle Jussi Sarkkinen Suzuki Hayabusa. Thank you.
vasemmalta Ville Lehmasmaa valuu 9-0. Ja oikealle reunalle Kusso Jaskan dartti ja Jaska tietysti itsekin. Ja niin kuin tuossa aikaisemminkin sanottiin, Kusso Jaska on jeesaamassa Hakkaraisen Jokke. Ja Hakkaraisen Jokkehan on niitä miehiä myös, jotka ei paljon selittelyjä enää kaipaa. Kuuluu saman vanhan liiton miehiin kuin Husso Jaskat ynnä muut vanhat konkarit. Katsotaan sitten tällä kertaa kuinka tässä käy. Ja sitten Husso Jaskalle 10-7. Aikaa enää tällä kierroksella. Mutta sitten vasemmalta Ville Marttinen Volvo 24-0. Ja oikealle radalle Esa Niinimäki Plymouth Duster. Dusterille 12-4-1. Okei. Seuraava pari, Antti Saharinen Nissanilla ja vasen rata Petri Seppälä Ford Mustang GT ja oikea rata. Kyllä se pikkuhiljaa tuo Nissanikin rupeaa jo kulkemaan. Ensimmäinen oli 14.39 ja nyt 12.39, eli kyllä se Nissanikin pikkuhiljaa oppii tavoille, kun tarpeeksi pitkään sitä kiusataan tuossa rännissä. Ja sitten seuraava pari vaasen Kari Karelski BMW 315K ja vasen rata ja Toni Mäniminen Dossi Dartilla oikea rata. Ja sitten oikealle radalle 10-6-7, vasemmalle radalle 11-19. Ja sitten Sami Smeri, missä Skylar on verran? Anteeksi, 06. Ja sitten vasen rata Arto Laitinen Ford Mustang ja oikea rata Sini Paukkuri Dodge Dart. Ja seuraava pari Arto Leinonen vasen rata BMW 335D ja oikea rata Markus Mäki ja Mersu.
Ja sitten vasenrata Viso Velkejärvi, Pontien Tempest, oikeanrata Jaro Kallion, Kallion ja Atlas. Vasenrata Pekka Palmgren, Servolen, oikeanrata Roope ja Jerola, Volkswagen Kukla. Kaivalkaa nyt taskuja ennen kuin lähdetään. Ja sitten seuraava pari Jarmo Korhonen, Blumont, vasenrata, Teemu Vähämäki, Volkswagen Corrado ja oikea rata. Ja vasemmalle radalle 11.00, oikealle radalle 14.41. Ja sitten seuraava pari Teemu Kortelainen, niissä GTR vasenrata oikealla radalla Niko Oksanen Supermatressa. Kyllä kun ne on niissä GTR tuon keikan himaa vie. 10.24. Ja sitten seuraava pari Janne Valkama Nissan 350Z ja Esa Korhonen oikealla radalla Servolet Malibu Classic. Korhosen Esalle aika 12.12. Ja Nissanille aika, joka on 17.5.4.9.8. Ja seuraava pari Risto Virtala. Meillä täällä tiedossa lukee Porsche 997, mutta ihan tuo Porsche ole. Tuohan on Nissan GTR. Ainakin minun mielestäni, jos ei nyt ole vielä laivamatkalla muuttunut tuo korimalli. Ja sitten Ruslan Gletsov, Toyota Supra ja oikea rata. Thank you.
Sitten seuraava pari, vasenrata Petri Karpunen, Blumen Valiant, oikeerata Ari-Pekka Rantanen, Ford Thunderbird. Vasenrata Jukka Heikkinen, BMW M135i ja oikealle radalle Petri Vuorma, Dodge Dart Swinger. Ja sitten vasen rata 12.03. Vasen rata 11.78, oikea rata 11.53. Ja vasen rata sitten Niko Ojala Volvo 745:llä ja oikealle radalle Tuomo Rikkonen Porsche Cayenne. Ja sitten vasen rata Marjut Kiistilä, Suzuki Hayabusa ja oikea rata Antti Katso ja Suzuki Hayabusa. Se on sitten Mika Horto, vasen rata ja Suzuki Hayabusa. Ja oikea rata Lasse Huotari ja Ducati. Seuraava pari. Vasen rata Sami Ikäivinen, oikea rata Tanneli Liljeblad, Suzuki Peking. Tässä tuntuu varmaan aika hyvältä. No, se sitten siitä. Vasen rata 956, oikea rata 12.23. Seuraava pari. Vasen rata Antero Björklund, Honda 1100, oikea rata Joonas Ikonen, Suzuki Hayabusa. Ja seuraava pari, vasen rata Tero Toivonen, Kawasaki ZX12R ja oikealle radalle Ari Klementtinen, Suzuki Hayabusa.
öljypohja rikki. Ja todennäköisesti vuotaa öljyä koko matkalle toi viimeisin lähtö. Eli se on sitten niin kuin tuon radan osalta sitten tämä päivä siinä. Valitettavaa, valitettavaa. Katsotaan, mitä tuo meidän kilpailujohtaja tapahtuma vastaava meille ilmoittelee tässä hetkisen kuluttua.